Päivää tuota kaikille ja kiitos kutsusta. Mä oon Petri Kylmänen ja päätyö on tuossa Helsingin kaupungilla psykiatria ja päihdehuollon erityispalveluissa. Tehtävänimike on päihdehoidon koordinaattori, eli siinä on kehittämistyötä, opetustyötä ja sitten konsultaatioita asiakkaiden potilaiden osalta. Merkittävä osa tällä hetkellä konsultaatiosta tulee kotihoidon palveluista. Ja siellä tietysti voisi sanoa, että on sekä terveysalan koulutettua porukkaa ja sitten hoitoalan immeisiä. Hankala työpaikka, toisen koti. Se on ihan selvää, että silloin ollaan niin kuin tämmöiseksi puheeksottokentälläkin niin aivan erilaisessa asetelmassa kuin vastaanotolle tullessa. Ja kiitos edellisille alustajille. Mä sain helpottaa meikäläisen hommaa, kun mä oon vähän varautunut kaikkeen tässä, sain ajatuksia sitten koottua vielä jonkun verran. Katsotaan, minkä verran materiaalia tässä ehdin käymään läpi. Tämä puheeksottoteema tuossa nousi esille, jos me ajatellaan tätä ensimmäistä alustusta, niin siellähän nousi sanat puuttuminen, on kysytty, kysytään, annetaan neuvontaa. Ja tämähän kuvaa aika paljon sit sen tyyppistä vuorovaikutusta, että kuinka moni meistä itse haluaisi niin kuin kohteena olla. Mehän palkattaisiin varmaan Dr. Fille ja joku 5000 Suomeen ja sitten pantaisiin neuvoon tuonne kylille ja raiteille, että miten kannattaa elää ja olla. Eli näin ollen nämä käsitteethän on tärkeä niin kuin avata ja avata sillä lailla asiakaslähtöisesti, että mitä se puuttuminen tarkoittaa. Se on aika voimakas niin kuin ilmaisu. Maailmallahan käytetään aika laajasti tätä interventiosanaa ja silloin siinä myös tämmöinen ihmisen kriisiytyminen voi kuulua tilanteeseen. Palveluissahan me ei saada unohtaa tietenkään sitten näitä itsehoito-ohjelmia, että nehän on tätä päivää. Ja niin kuin täällä otettiin esille, niin voi olla, että asiakkaalla on halu jo lähtökohtaisesti jotenkin, että voi vitsiko toi nyt kysyis multa jotain, että puhua siitä, mutta ehkä palveluihin hakeudutaan, sehän me tiedetään edelleen niin sanotusti hyväksytyillä syillä. Eli joku sellainen, missä ei niin kuin ehkä kohdata sit sitä asenteellista puolta eka kohtaamisessa. Se oli hyvä tämä kirjaamisen esiin ottaminen, niin kuin tunnettua on jo pitkä työhistoria itselläkin, että sosiaali- ja terveysalalla osataan kirjoittaa, mutta ei lukea. Tämä on niin kuin se probleema. Poliisillahan on vissiin niin kuin aina molemmat mukaan, että toinen kirjoittaa ja toinen lukee. Ehkä meilläkin pitäisi sitten työparit muodostaa sen mukaan. Nimittäin kun skaalataan noita ihmisten historiaa näissä palveluissa, niin siellä jos olisi niin kuin jälkiviisasten kerho kokoontus, niin me löydetään ne kohdat, missä on ollut kriisejä, missä on tilanteet muuttunut, on avioero, on milloin mitäkin. Ja valitettavasti, Susanna kun esitti, ei se ollut valitettavaa, mutta kun esitit sen kolmion, missä täällä, mitä täällä WHO-matsku on päivitetty ja tavallaan uutta vanhaa, niin me se kärki tunnistetaan parhaiten, ne joilla on ongelmia. Ja kun puhutaan motivoinnista ja puheeksi ottamisesta, niin siinähän ei mennä yhdellä sapluunalla, että kaikki niin kuin ongelmalähtöisesti ja kaikki olisi riippuvaisia. Meidän täytyy tässä yhteiskunnassa sietää päihteiden käyttöä, sietää, että joillekin tulee riippuvuus, sietää sitä, että joillakin on tilapäisiä ongelmia, tulee tapaturmia, pahempia tapaturmia. Tässä lähellä on validia palvelut, invalidisäätiö. Kaikkea tapahtuu. Tietysti hoitomalleja on monenlaisia, jos ajatellaan hoidollista puolta. On tahoja, missä ainoa lähtökohtaisesti on, että sitoudutaan raittiuteen.
näissä asioissa, mitä tässä on puhuttu, mini-interventio niin sosiaali- kuin terveysalallakin, niin on sitten niitä erilaisia tavoitteita, jotka lähtee asiakkaasta. Vaikka me kauhean kiusaus on sanoa, että nyt lopetat, niin hänellä voi tavoite olla vähentää ja käyttää sitä ilmaisua. Se voi kyllä johtaa sitten mihin vaan, mutta että tämä on niinku tärkeä muistaa. Ja täällä otettiin esille myös nämä työntekijän omat asenteet silloin, kun tuodaan toimintamalleja organisaatioon. Tuossa Susanna käytti puheenvuoroa, niin siellä työntekijöilläkin on erilaisia asenteita. Mennään me mihin päin Suomeen. Mä oon suurin piirtein viikon kuukaudessa teen sivutoimeeni eri puolilla Suomeen. Ja se asennemaailma, mikä kohdataan silloin, kun nousee päihteet esille, niin se jakaa työryhmiskin ajatuksia. Ja kovin kylmiä asenteita. Viimeksi tänä aamuna katukeskustelussa kuuntelin 3 taksikuskia pölötti niin kovaa ääneen, että kuului 100 metrin päähän, kuinka olivat antaneet kyytiä jollekin päihteen käyttäjälle. Ja siis ei taksikyytiä, vaan niin kuin kyytiä. Se oli vähän kuin kummellista, mutta sitten mä tulin surulliseksi siitä puheesta, koska siihen liittyy myös sitten tämmöinen vammautunut henkilö. Ja näissä keskusteluissa puheeksotossa meidän täytyy yksilöllisesti huomioida myös se, että mikä on henkilön kognitio. Jos on kehitysvammaa, muistisairautta, aivovammaa. Nyt kun ollaan THL:ssä, niin teillä on viimeisin tieto, mutta arvion mukaan noin 30 000 eri asteista aivovammaa Suomessa syntyy vuosittain. Toki ei kaikki päihteiden kautta, mutta kyllä ne on isossa roolissa. Ja silloin voi myös olla, että henkilö ei muista, mitä keskustellaan, tai hän ei pysty keskittymään. Tämä on tällaisia tekijöitä, jolloin meidän täytyy miettiä, että keskustellaanko, mietitäänkö me tilanneturvallisuutta, minkälainen on koti, mitä verkostoa sieltä löytyy ja näin päin pois. Mitä mieltä oot, puheenjohtaja? Pitäisikö mun niin kuin vaihtaa jo slaidi pikkuhiljaa, että tuossa on niin kuin tuommoinen otsikko. Työntekijän roolit on noissa sisällöissä. Kenen motivaation perään kysellään? Onko se tämä työntekijän motivaatio tehdä työtä motivoivalla työtavalla? Menestystekijöitä, joita tässä on jo nostettu esille, mitkä niin kuin veisi sitten semmoiseen hyvään tulokseen, positiivisuuteen ja sitten Niksi Pirkkaa. Kaikkia lähteitä en ole merkinnyt tuonne, että pistäkää sitten mailia, että mistä sä nyt tän oot pöllinyt, niin mä sitten yritän kaivaa esille. Kysymys sitten niin kun meille kaikille, että mitkä tekijät esimerkiksi vuorovaikutuksessa ja siinä tilanteessa lisää sun motivaatiota ja kiinnostusta siihen keskusteluun. Tänä päivänä meillä on paljon niin kuin tekijöitä, mitkä ihmisiä häiritsee. Mä en tiedä, häiritseekö se kaikkia. Se voi olla, jos me vaikka, no tässä se ei häiritse, mutta nappaa, kukaan ei tiedä, kenestä mä puhun, mutta jos mä oltaisiin kahden kesken ja pitäisi keskittyä, niin silloin mä kiinnittäisin huomiota, tekeekö henkilö jotain muuta, keskittyykö hän minuun. Meillä on kännykät, mitä me räpläillään. Nyt voitte räplätä ihan rauhassa, se ei tässä haittaa. Tai sitten koneet ja kaikki systeemit. Sitten meillä on työpisteitä, jossa nyt kun voi ajatella, että tänä päivänä myös voi olla, että me etsitään sitä sopivaa paikkaa, missä voidaan keskustella hyvinkin niin kuin henkilökohtaisista asioista. Ja hyvin lyhyellä tuttavuudella. Voi olla ihmisessä joku tekijä tai meissä työntekijöinä tai mikä rooli meillä onkaan, että meissä jokin ärsyttää siinä ihmisessä. Että me muistutetaan jotain tyyppiä tai ihmistä tai jokin juttu ei lähde. Tai hän tulee ärsyntyneenä jostain muusta palvelusta huonolla tuulella.
Myös asiakkaat tulee sille, että ei välttämättä keskity räplätään kännykkää ja siinä vähän, joo, mä kuuntelen. Että se, myös tämä tilanteen rakentaminen pitää olla sellainen, että toisiamme kun kunnioitetaan, niin sitten rakennetaan sit hetkestä, että miten me saataisiin tähän nyt sellainen, että jo minimoidaan häiriötekijät. Mutta toi on niinku hyvä miettiä. Se yksinkertainen kaavahan näissä on, että viitaten vaikka tuohon eka-alustukseen, että ei se mitä kysytään tai otetaan puheeksi, vaan miten. Siitähän on kyse. Ja sitten meillä tulee myös kulttuurieroja. Ne voi vaikuttaa tähän. Ja sitten siinä on, meillä on erilaista tämmöistä temperamenttia. Jotkut menee, niin kuin ei paljon esileikkejä ole, vaan suoraan niin kuin lähdetään juttelemaan. Miten sun alkoholin käyttö, niin se niin kuin tommosena aloituslausena ei välttämättä nyt niin kuin ihan toimi. Kiirettä on turha siellä hokea, mä jätin itse jo yli 10 vuotta sitten sen sanan pois. Onhan noit hommeleita, jos me ruvetaan hokemaan sitä kiirettä, niin kyllä se meissä näkyy. Että jos on semmoinen kiireseminaari, niin kaikille saadaan niin kuin kireä ilme ja niin kuin pää pyörii kuin viiru pölöllä, ettei niin kuin ehdi. Ja joo, no vähän nyt nopeammin, jos puhut. Ja sitten me lähdetään, joku työntekijöistä lähtee lukemaan jo huulilta silleen, että joo, että me niinku jo tiedetään se lopputulos, mutta toi niin hitaasti puhuu. Että semmoinen kärsivällisyys myös niinku korostuu. Kattellaan maailmaa vähän niin kuin lehmä uutta navettaa, että silleen, ei, ehkä ei yhtä semmoinen kostea ja tyhjä ilme, mutta kuitenkin, niin kuin, että me saadaan se tunnetila luotua. Ja tämä kysymys, mä laitoin tähän tämmöisiä, mitä voitte sitten siellä omissa yksiköissä jutella, että miten niin kuin motivoitua motivoimaan. Että jos meillä nyt olisi THL:n motivointiyksikkö, niin oranssipipo päässä tuolla Marsis, niin siis se olisi hirveän helppoa, että tilataan tänne nyt se ja sitten se vähän. Mä oon ollut nimittäin, mä laitoin, tää oli hauska kuva, mä muistan mistä mä tämän pöllin, niin Arkangelis Venäjällä, se oli, muistaakseni se oli kun THL keikka tuossa alle 10 vuotta sitten ja ne tuli, mutta Petri, että meillä on nyt hoitomalli, missä 100% paranee ihmisistä. Mutta no se täytyy kyllä nähdä, että aivan ehdottomasti. Ja innoissaan sitten mentiin yhteen kerrostaloon. Sitten mä katsoin, jaha, tänne jo kellariin. Sitten mä katsoin, että mitenhän tässä nyt käy tässä hommassa. Pimeä, kostea kellari sinne könyttiin niin kuin alas ja nariseva ovi avattiin. Ja siellä istuu mieshenkilö karvalakki päässä. Mä jo niin kuin ajattelin, että niin kuin turvallisuusnäkökulmilla, että päästäänkö muut siitä ensin ja ovi kiinni ja haneen, mutta sitten menin sisälle ja esittäydyin, meillä ei nyt samaa kieltä ollut, mutta hän aloitti siinä vastaanottoa, että voidaan seurata. No, selvä, kiitos. Ja sitten tulee asiakas, istuu puupenkille tätä työntekijää vastapäätä. Ja no, tässä oli toi, ai niin, tämä menee vissiin jollakin filmille. No niin, joka tapauksessa. Sä oot niin kuin asiakas, me oltaisiin tässä suurin piirtein metrin päässä. Ja se tuijotti tälleen sitä asiakasta siinä. Haki otetta, mulla alkoi jo pelottaa siinä, että mikä tässä on. Ja tuijotti ja sitten vähän nousi ja 3 kertaa teki ton, ja sitä sanottiin pelotteluhoidoksi. Ja asiakas sanoi, että hän ei enää koskaan käytä. En mä niin ihmettele ollenkaan. Sillä puuttu puolet hampaista siltä. Ja varmasti sillä oli yhtä kova hinku päästä pois kuin minulla. Minäkin paransin. Olisin parannut kaikki elintapaan, jos kunhan nyt vaan pääsen pois tästä. Mutta tämä on se probleema tietyllä tapaa, että mikä se tavoite tässä nyt on, onko siinä ulkoinen motivaatio vai sisäinen. Ja sosiaalityössä nostettiin esille ulkoisia motivaatioita, asiakas miettii, vaikuttaako tämä päätöksentekoon, raha,
lastensuojelussa sama juttu aika usein. Ulkoiset motivaatiot on siinä se juttu, on pakko, jotta pystyn näyttämään jotain. Et se on niin kuin tällainen niin kuin hankaluus. Mutta tulos, että välttämättä se ei tuota niin kuin pitkälle kanna sen verran, että varsinkin jos meillä on mukavasti jutut siinä menee, niin voi olla, että ne lupaukset annetaan työntekijän, miellyttääkseen työntekijää. Eli myös työntekijöillä on niin kuin asenteita ja uskomuksia siitä, mikä toimii. Mutta kun se pitää joka kerta arvioida sitä tilannetta ja olla kiinnostunut siitä, että jos meillä on aikuinen ihminen asiakkaana siinä, että onko hän tehnyt joskus muutoksia elämässä ja jos hän lähtee muutokseen, niin millä tavoilla, millä edellytyksillä se onnistuu, mitä siinä tarvitaan mukana. Ja näin ollen me voi olla, että näissä keskustelut laajenee, ei pelkästään asiakkaaseen, vaan täälläkin ainakin osin tuli esille, niin myös siihen läheisiin. Et voihan olla, että ne ongelmia ylläpitävät tekijät on siinä lähipiirissä, puoliso tai naapurit tai jokin muu juttu, että siinä ei ole niinku tällaista vaikka päihteettömyyttä ylläpitävää tekijää lähellä. Ja siinä on tehdään tämmöistä toiminnallista analyysiä, joka tuossa tulee myöhemmin, niin kuin, että minkälaisissa tilanteissa, kenen kanssa ja näin edelleen esimerkiksi alkoholin käyttö tapahtuu. Toki neuvontaa voidaan tehdä, mutta mä itse suosittelisin näin, että nyt kun saa olla tämmöinen suosittelija tässä, niin että otetaanpa selvää, mitä asiakas miettii. Niin kuin, mikä tieto hänellä on. Voi olla paljon tietoa. Kysytään, tuossa otettiin edellisessä alustuksessa joku maksa-arvot tai laboratoriotulokset esille. No, ne on tietysti yksi mittari. Tärkein tiedonlähde on aina asiakas itse, niin kuin sekin nousi esille. Meillä on näitä mittareita, on auditseita, on audittestiä. Kyllä meillä tällaisia sydämeitä löytyy, on labrat, mutta ennen kaikkea se, että onko asiakas itse, mitä hän ajattelee itse alkoholin käytöstään. Ja me saadaan se konteksti myös näkyväksi, minkälaisissa tilanteissa, minkälaisiin tunnetiloihin esimerkiksi ahdistuksen poisto vai hauskanpito, negatiivinen vahvistaminen vai positiivinen, eli mielialamontusta ylös vai hauskanpito. Ja tämmöistä voimaantumista haetaan, että meillä ei välttämättä niin kuin tuo manipulointi ja temppujen teko onnistunut. Siellä on Riikka Turun siteraus tuolla, että milloin ihminen on motivoitunut. Silloin me tarvitaan tavoitteita ja päämääriä. Jotkut niistä on siellä kauempana, jotkut lähempänä. Joulu tulee. Taas mätetään safkaa ja suklaa kaksin käsin 24. joulukuuta, kun tulee ekat iltapäivällä verkkoversiot. Siellä on jo laihdutusopas ensi kesäksi. TV-shoppi alkaa pyörittämään kuntopyörämainoksia, sitten niitä tärinälaitteita. Sitten ostellaan 12 kuukauden, kun lyhyemmäksi aikaa ei saa, niin kuntosalikortit, trikoot päälle ja salille. Helmikuussa viimeistään, jos se aikaisemmin, kun tulee suklaat alennusmyyntiin, niin tulee retkahdus. Ja ensi kesänä toteaa, että on se joulusyöminen hirveetä, kun ei millään tipu. Joo. Eli kaikki sujuu hyvin, kunnes tulin suklaalevyjen alennusmyyntiin. Tietysti positiivisen kautta meidän täytyy keskusteluissa aina löytää positiivista. Mä sanoisin aina on jotain hyvää siellä. Ja ne pienetkin onnistumiset ovat sellaisia asioita, joista positiivista palautetta. Valmistautuminen kohtaamiseen. Tällä mä tarkoitan nyt sitä, että
Me ei voida ihan niin kuin sisään-ulos-menetelmällä lähteä keskusteluja käymään, vaan jos sulla on monta asiakasta siellä tota niin kuin sen päivän aikana tai muutoin, tai monenlaisia asioita, niin semmoinen pienen hetken keskittyminen, jokaisella on meillä omaa tapaansa, että se seuraava keissi tulee ja meidän täytyy itsekin oma ajatus pyörähtää, että se on nyt keskitytään tähän. Koska väitän, että se valmistautuminen tuottaa sen tuloksen, että me päästään ja antaa samaa aikaa, kun asiakas tulee vaikka huoneeseen. Että kyllähän hänelläkin se ajatus siellä perässä tulee. Ja ne voi sitten kilkata semmoisella käytännön kysymyksellä, jossa ei meillä nyt hirveästi nykyään ole tarjottavaa, niin otatko lasin vettä tai tällaisia. Ja sitten käydä läpi hieman, että mikä on kokoontumisen aihe. No tämä ei sinänsä ole uusi, mutta laitoin tänne materiaaliin muistoksi meille, että se sanojen ja puheen tuottamisen määrä on kuitenkin hyvin rajallinen. Että se kaikki läsnäolo ja muu näyttäytyy kyllä meidän kehossa ja äänenpainossa ja on aika rajallista, mitä ihminen pystyy muistamaan sitten, jos hirveästi lähdetään neuvomaan ja ohjaamaan. Et tärkeämpi on nimenomaan se kuuntelu, ja tuossa tuli ne motivoivan työtavan haastattelun, mitä nimitystä käytetäänkin, ne perusperiaatteet siinä eka-alustuksessa, että mistä se muodostuu, ja tämä on aika vaikea itse arvioida. Jokuhan voi kokea työntekijä, että mä oon erityisen hyvä tässä motivoimaan ja vuorovaikuttamaan, ja toisen mielestä se on niin kuin jääpuikot tippuu sieltä, että ei niin kuin oikein empatia puske läpi. Ja siinä mielessä se on vaikea niin kuin arvioida. Että kaikella, niin kuin, että toki tutkimusta kunnioittain, niin voidaan sanoa, että ihmiset kokee olevansa motivoinnin ammattilaisia, mutta millä se mitataan? Että tuloksi, niin kuin se tuloksellisuus. No se on tärkeää, että me saadaan asiakkailta tietoa. Ja sitten sieltä aineistossahan oli tavallaan myös se fiilis, tunnepohja. Ja se eka tunnetilahan me luodaan sekunneissa. Siinä ei puolta tuntia mene, kun meillä itse kullakin tulee käsitys vähän, että minkälainen on. Ehkä lähikauppa, jos meillä on sama ja siellä useampi kassa, me hakerutaan jostain syystä, että vaikka vähän pidempi jono, niin tuonne kassa kolmoselle, koska siinä on se kiva kassa. Ehkä näin, en tiedä. Eli taitolista, kun tuossa oli nyt voi rinnakkain lukea motivoivan työtavan rakenteet ja sitten mitä tarvitaan tämmöistä psykologista tilannesilmää ja myös semmoista aistimusta siitä, että mikä on tämä asiakkaan tunnetila, intuitiolla iso merkitys, tilanne tajulla liittyen tuohon psykologiseen silmään myös, että jos meillä on tuttu asiakaskin, että me aistitaan, että onko nyt jotain sellaista niin kuin mielen päällä, että hänellä saattaa itsellä olla joku asia, mistä haluaisi niin kuin enemmän nyt tänään jutella, koska niin kuin tuli niitä osa-alueita, että mistä keskustella erityisesti, ja ajatellaan tämän sosiaalityön kautta, niin siellä on paljon juttuja. Mulla tulee siitä yksi kuva, jos ehdin sen näyttää, niin näytä jos sen, niin sitten se on tuolla matskuissa. Tätä suunnitelmallisuutta, tietynlainen, siis motivoivassa työtavassa se helposti unohtuu, että mistä siitä oli kyse. Siinä me voidaan niin kuin rakenne lukea ja me voidaan niin kuin asioita, mutta jos sä pilkot jonkun sun asiakaskeissin vaikka osiin ja lähdet siitä aloituksesta ja sitten siitä, että miten se etenee, niin alkaa niin kuin pääseen kärrylle. Helpoin olisi, jos tuollainen filmauksen mahdollisuus olisi, niin silloin tämmöinen laboratorio-olosuhde, niin pääsisi vähän huomaamaan, onko itsellä manereja tai pysynkö keskittyneenä. Tässähän voi käydä niin, että jos asiakkaalla on hirveästi asia, niin ne alkaa vähän niin kuin silmäloppaisen työntekijälläkin, mutta siinä se keskittyminen, että pitää joku adrenaliiniruiske saada tuolla elimistössä aikaiseksi ja sitä pystyy lisäämään sillä, kun keskittyy ja kuuntelee ja välillä vaihtelee. Ajattelin, että minä en tarvitse siellä näytellä niin kuin hirveän kiinnostunutta,
Mutta kyllähän kun ihminen aloittaa muutospuhetta, että pitäisikö mun, niin silloin me lähdetään erityisesti kiinnostumaan. Kerro ihmees lisää. Sen takia ikään kuin vastaanottoaika tai keskustelun aika kannattaa pitää rajattuna. Teimme niin kuin 5 tuntia siellä. Kerro vähän lisää vielä, kun pitäisi yhteenvetokin tehdä. Eikä me ei tarvitse kerralla koko pöytää tyhjentää, vaan sitten varataan kenties aika sinne tulevaan ja mielellään ei yksi, vaan 2 aikaa. Yhden voi aina peruun nätisti, mutta 2 on jo vähän hommaa. Ja miten se sattukin sulla noin menot just tohon, mihin sovittiin. Että se mekanismikin on vähän sanottu, että ei mielellään niitä peru sitten, jos on 2 aikaa. Ja Oksasen Jukka Tampereelta, Aklinikkasäätiöltä 2014. Mä kirjoitin tänne tämän kirjan nimenkin ja se löytyy sitten motivointityövälineenä kirja. Se on taitaa olla pari painosta siitä otettu. Suosittelen. Meillä on myös muita hyviä. Mä siitä mukailin hieman kuvaa, jossa on nyt motivointikeskustelun kartta olemassa. Siinä me nähdään tämä valmistautuminen. Jukkakin korostaa tuolla alkuminuutteja, tai ainakin, vai onkohan mä ne lisännyt, en mä saattone olla siinä. Tutustuminen, tilanteen hahmotus, mikä missä mennään. Sitten kun ja jos sieltä nousee esimerkiksi tämä alkoholiasiat esiin, niin nimenomaan asiakkaan oma käsitys omasta tilanteestaan. Helpostihan löytyy ulkoisia syitä sille, että alkoholi on niin kuin tärkeä rooli. Vaimo jäkättää, mies jäkättää, kumppani jäkättää. Jos mun pitäisi sanoa yleisimmät miesasiakkaiden syyt alkoholin käytölle, niin ei hirveä yllätys. Vaimo, josta kyllä pääsee hyvin eroon tuolla menolla, ja äiti. Siinä ne on. Ja meidän täytyy se tutkiskelu saada itse omaan käyttäytymisen. Tavoitteet, muutoshalu saattaa olla valtava. Kyllä mä haluan muutokseen, mutta keinot, menetelmät puuttuu. Eli jos hän sanoo, että haluan muutoksen, haluan raitistua tätä näin. Loistava juttu. Miten sä teet sen? Me ei katsota tuonne ensi vuoden kesään. Miten se konkreettisesti tapahtuu niin kuin tänään, huomenna, ensi viikon loppu? Me löydetään sieltä kohtia, jossa alkoholin käyttö lähtee lisääntymään. Tunnetilaa, joku stressi, käsittely, eli se negatiivinen vahvistaminen helpottaa oloa, saa niin kuin paremman fiiliksen siitä. Sehän on oravan pyörä, tämä me tiedetään. Mutta tätä tapahtuu hyvin paljon, kun otit esille tämän ehkäisevän työn merkityksen. Ja me ollaan tänään puhuttu aika paljon ongelmakäytöstä. Niin nimenomaan tämäkin ajatus tukee sitä, että henkilö havahtuu itse omaan alkoholin käyttöön. Kerroit myös sen standi-esimerkin audit-testin käytöstä. Se voi olla noinkin simppeli juttu. Ja se NMT-lukuhan on yksi 10 hyötyy tästä tämmöisestä riskikäyttäjästä, tekee itse korjausliikkeet. Tämä mini-intervention kanssa, johon tarvitaan tämä motivoiva työtapa, eli se sanonta, että mini-intervention päivässä pitää kansantalouden kunnossa, niin me kaikki voidaan tehdä se, ja ketä tätä filmiä ikinä katsokaan. Jokainen hoitaa yhden päivässä, niin kyllä kansa on tuolla, me ollaan kohta kaikki kahvakuulien kanssa, painetaan, kun ollaan niin hyvässä kunnossa. Muutosaiheet löytyy, sitten se toiminta ja tosiaan tuo suunnitelma, tuossa se rakenne on. Muutosvaiheen mallin laitoin vähän erilaisena Ian Wilsonilta Manchesterista pöllin tämän kuvan laitoin tuonne. Tässä on aika kivasti kuvattu myös tämä muutokseen meno tuommoisella vähän liukumäkimäisellä. Lähtee sieltä harkintavaiheesta, jos muutokseen lähtee, toimintavaiheessa ja hän on suunnitellut, miten tämä toteutuu. Ja mitä pidemmälle niin kun se toiminta etenee ja tuottaa tulosta, niin päästään kohti muutosta ylläpitoa, mutta aina on retkahdus.
olemassa se rooli. Ja työntekijällä on muuttuvat roolit näissä. Eli jos henkilö on lähtenyt muutokseen, niin totta kai me siinä niin kuin tuetaan sitä ja autetaan löytämään heikot kohdat ja vahvuudet. Ja jos harkinta on tuolla, että jos miettinyt muutokseen lähtöä, se tuli nyt tässä sun vastaanotolla tapaamisessa esillä, niin todennäköisesti tarvitaan vielä duuni, että millä me herätetään ristiriitaa. Saanko mä pari minuuttia vielä? Malttia tarvitaan, eli tosiaan tämä kiire pois. Täällä puhuttiin näistä neuvoista ja ohjeista, niin panin siihen kysymysmerkki, että luetellaanko me toimivat tärpit. Nimittäin, jos ne meidän antamat ohjeet ei toimi, niin aina voi sanoa, että sanot huonot neuvot, ei toiminut yhtään. Sen takia kannustetaan se niin kuin tämmöiseen, että löytyy itsestä ne menetelmät. Se vaatii työntekijältä kärsivällisyyttä. Eli se taito, ja sietää myös semmoista hiljaisuutta. Siinä tulisi taas, että oota vähän, mä vetelen täältä, mitä sä nyt teet. Että se malttia. Joo. Tai annetaan se laminoitu kortti. Tossa helät tolleen, ei ole mitään hätää. Meillähän on joka puolella näitä eri elämän osa-alueille. Arviointia. Tuohon laitoin jotain niin kuin työntekijän itsearviointia. Ja tämähän on hirveän hyvä, tosiaan, jos me saataisiin se niin kuin työparilta tai muutoin. Jos vaikka yhdessä keskustelussa, jos mä ajattelin Susannan kanssa otettaisiin nyt tuossa terveydenhuollon immeinen ja sosiaalipuolen immeinen ja yhdessä otettaisiin asiakas siihen keskustelle, jos hän sopii, että me ollaan silleen kolmisteen, niin sehän olisi tätä päivää. Ja me voitaisiin toisillemme antaa palautetta siinä myös ja jeesata ja tukea ja siitä löytyisi niin kuin tämmöistä hyvää keskustelua. Mutta tämä itsearviointi on aika hankala. Sitä tukee myös se, että meillä on siellä toimintamalleissa kuvattu ne rakenteet ja sisällöt, mitä tehdään. Työskentelyn käynnistämisen esimerkki, niin kuin keskustelun aiheita, tämä tukee nyt edellistä alustusta, että meillä on paljon muuta kuin toi alkoholi, mistä puhutaan Aila Ronkaiselta pöllin tämän. Että siellä on niin kuin monenlaisia asioita, minkä kautta me voidaan asiaa lähestyä. Ja tuonne laitoin noita muutoskysymyksiä, mutta ne nyt ei ole tässä nyt nouse isoon rooliin. Tämä on nyt se toiminnallinen analyysi, niin sanottu funktioanalyysi. Silloin kun kartoitetaan, mennään hyvin lähelle sitä, että minkälaisissa tilanteissa, milloin, miten käyttää vaikka alkoholia. Tämä tulee teidän materiaaleihin, niin silleen. Haitat aika usein, ainakin niin kuin oman työn kauttakin, niin kyllä enemmän alkuvaiheessa on sosiaalisia haittoja. Toki itsellä päivystystyön taustainen tapaturmat, väkivalta, tämmöiset näkyy, mutta ne sosiaaliset haitat on aika konkreettisia, ihmissuhteet ja talous. Ja siitä nyt pystyy, niin kuin, aivan niin kuin me pystytään niin kuin näitä asioita keskustelemaan, niin tämmöisellä tasapainotaulukoillakin, jossa ikään kuin oikealla on vaakakuppi ja vasemmalla. Ja jos alkoholin käytön jatkuu entisellään, tuottaa enemmän hyötyä, myös käytön lopettaminen tuottaa negaatiota, niin silloin tarvitaan lisää, että kääntyisi tämä muutospuhe tonne päin. Että kyllä se vähentäminen olisi hyvä ja tulisi sitä hyötyäkin, kun vähentäisi. Ja niin kuin tälleen me mennään tuolla puntareiden kanssa elämässä. Okei. Ja sitten kognitioasiat täältä löytyy, laitoin tuosta mainina, ei unohdeta sitä, että me ei olla tasalaatusta tavaraa niin kuin aivojen osalta, että ilmaisu ei loukkaa ketään, mutta tarkoitan sitä, että meidän täytyy niin kuin tutustua ihmiseen, jotta huomataan, miten meidän kannattaa asiat esittää. Kulttuuri, juttuja niin kuin unohtamatta. Vaikuttavuudesta myös laitoin tuonne, että tätä vaikuttavuutta niin kuin löytyy. Mä en tiedä, miten näkyy siinä sun tutkimuksessa, mutta joka tapauksessa meillä on työkalu ja menetelmä, joka haltuun ottamalla ja tekemällä onnistuu. Mä sanon pari asiaa. Kohtaamisesta tämmöinen Tony Sopranos, jos joku katsonut
sarjaa, niin Tony Soprano sanoo, kun se tuli sen yksi näistä mafiapäälliköistä paksun kirjekuoren kanssa, että siinä on tämän viikon saldo, niin Tony laski ne rahat ja sanoi, että sä oot yhtä hyvä kuin sun viimeinen kirjekuori. Eli jalat maassa ja näissä asioissa, että ei voi sanoa, että jokainen suoritus olisi huikaaseva. Jos ihminen nukkuu, sille ei tapahdu mitään, mutta jos se on hereillä, se voi vaikka saada kalan. Siterasin Matti Nykästä. Ja tästä, kun pistetään tajunta laajenemaan, niin tässähän on viisaus. Kiitos.